Hyvää huomenta ja tervetuloa ABB Ability Energia Asset Manager -webinaariin. Ja nimeni on tosiaan Petri Rönholm, toimin aluemyyntipäällikkönä ABB:n pienjännitetuotteissa ja asemapaikkani on Helsinki. Kokemusta on kertynyt yli 20 vuotta sähkönjakelun eri tehtävistä ja tuolta suurmuuntajista suojareleisiin. Että hyvin laajalla skaalalla on eri ABB-tuotteiden kanssa saanut työskennellä. Ja tällä hetkellä työskentelen pienjännitetuotteiden sekä ABB Ability, Energi ja Asset Managerin parissa. Ja laitan tässä kohtaa tuota videon pois, ettei niin tule ongelmia tämän esityksen kanssa, että riittää kaistaa. Niin mennään päivän agendaan. Eli käydään ensin lyhyesti trendit markkinoilla sekä mitkä ovat asiakkaiden tarpeet tänä päivänä energiatehokkuudessa. Webinaarissa käymme läpi ABB Ability Energia Asset Manager -pilvipohjaista sähkönjakelun ennakoivan kunnossapidon sekä energiahallinnan järjestelmää. Ja tämän järjestelmän toiminnot pääpiirteittäin sekä muutamia esimerkkejä siitä, miten näitä järjestelmiä voidaan toteuttaa, sekä katsotaan meidän tämmöistä live-saittia yhtä niistä, että nähdään sieltä, mitä käytännössä, minkälainen käyttöliittymä tässä on ja mitä sieltä näkyy. Ja lopuksi on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä. Ja ennen kuin käydään läpi yleisiä trendejä markkinoilla, tarkastellaan hieman ABB:n keskeisiä kestävyystavoitteita. Näissä kestävyystavoitteissa voidaan puhua myös ABB:n arvoista. Meidän pyrkimyksenä on saavuttaa tässä kuvassa olevat tavoitteet vuoteen 2030 mennessä. Mitä nämä tavoitteet tarkoittaa käytännössä? Edistämme vähähiilistä yhteiskuntaa pyrkimällä hiilineutraaliuteen niin omassa toiminnassa kuin tukemalla meidän asiakkaita tämän tavoitteen saavuttamisessa eri ratkaisuilla, kuten hetken päästä käydään läpi, eli esimerkiksi tämän Energia Asset Managerin avulla. Varjelemme luonnonvaroja, joka tarkoittaa muun muassa, että 80% meidän tuotteista noudattaa kiertotalouden periaatetta, eli ei päädy kaatopaikkajätteeksi. Lisäksi edistämme yhteiskunnallista kehitystä ja tasa-arvoa muun muassa kattavalla organisaation monimuotoisuudella. Ja tässä hieman markkinoilta, minkä näköistä tietoa sieltä markkinoilta on nyt lähiaikoina kuulunut. Eli jos puhutaan energiatehokkaasta sähkönjakelusta, olette varmaan samaa mieltä kanssamme, että energian käytön tehostaminen on todella tarpeen. Ja ollaan esimerkiksi tilastoa, miten Pohjoismaiden sähköpörssin keskihinta kuukausitasolla on kehittynyt viimeisen vuoden aikana. Hinta on noussut 2–3-kertaiseksi lyhyessä ajassa. Ja jokainen ymmärtää, miten tämä vaikuttaa esimerkiksi teollisuuden kilpailukykyyn, koska aika monella alalla energia on hyvin keskeisessä roolissa tuotantokustannuksissa. On myös julkisesti puhuttu viime aikoina, että koko Eurooppa on menossa jonkin asteista energiakriisiä kohti, esimerkiksi niin, että miljoonia matalatuloisia kotitalouksia ei jatkossa kykene maksamaan sähkölaskuja. No, lisäksi Energiavirasto sekä Fingrid ovat ottamassa käyttöön niin sanotun varttitaseen tuntitaseen sijasta. Varttitase otetaan käyttöön samanaikaisesti kaikissa Pohjoismaissa vuoden 2023 toisen vuosineljänneksen loppupuolella. Ja tarkin päivä on tuo 22.5.2023. Ja tällöin tulee korostumaan myös tarve pystyä ennustamaan tulevaa energiankulutusta paremmin ja nopeasyklisemmin. No miten ABB voisi tässä auttaa?
Niin tänään käydään läpi yhtä kivijalkaa energiatehokkuuden lisäämiseksi, eli miten paremmin päästään mittaamaan kulutusta. Totuushan on, jos et osaa mitata, et voi parantaa. Mittaamalla mennyttä on myös paremmat mahdollisuudet ennustaa tulevaa, kuten tulemme hetken päästä huomaamaan. Hyvinkin pienen sähkönjakelun digitaalisuusasteen lisäämisellä päästään paljon tehokkaammin mittaamaan, missä energiaa kuluu. Mutta katsotaan tähän ensin tämmöinen lyhyt video. Ohessa näkyy myös linkki, mistä tuo video löytyy YouTubesta, jos sen haluaa katsoa myöhemmin. Laitan videon pyöriin ja olen hetken hiljaa sen ajan. Industry is evolving to meet ever-growing demands. It will require smarter, more efficient ways to manage assets and energy. ABB Ability Energy and Asset Manager is a state-of-the-art cloud solution that lets you manage and optimize your physical assets and electrical system in real time, anytime, from anywhere. A single dashboard gives you application-specific views with analytics that let you proactively optimize asset performance and power loads, minimizing downtime and lowering your energy bills. Energy and Asset Manager is scalable and flexible, from low to medium voltage devices, from one production line to multiple sites, and it easily integrates with your existing hardware. You can customize the dashboard to see asset KPIs anywhere you like. And anytime you want to add or upgrade functionality, all it takes is a few clicks on the ABB Ability Marketplace. With less unplanned maintenance and lower energy bills, Energy and Asset Manager creates value across your infrastructure. Discover more insight, more control, more savings, and more performance with ABB Ability Energy and Asset Manager. Kuten tuossa äskeisessä videossakin jo näkyi, ABB Ability Energy and Asset Manager on huippuluokan pilvipalveluratkaisu, jolla hallitaan energian käyttöä ja resursseja yhdessä intuitiivisessa käyttöliittymässä. Järjestelmästä löytyy kaksi versiota, on paikallinen ja pilvipalvelu, ja tämä pilvipalvelusta saadaan sitten hieman enemmän tietoja, joten tänään keskitytään tähän pilvipalveluun, eli esimerkiksi tämä Asset Manager-osio on ainoastaan pilvipalvelussa, mutta Energy Manager-puolta voidaan hoitaa myös paikallisesti. Ja sen takia keskitytään tänään lähinnä tähän pilvipalveluun, mutta Energy Manager-osiot on hyvin pitkälle sitten myös paikallisesti toteutettavissa. Ja niistä kerrotaan mielellään sitten erikseen lisää. Eli ABB Ability Energy and Asset Managerilla voi seurata resursseja ja sähkönjakelua etäyhteydellä. Ohjelmasta saatavien tietojen avulla voit minimoida kustannukset ja riskit sekä maksimoida suorituskyvyn ja turvallisuuden kaikissa toiminnoissa. Voit yhdistää pieni- ja keskijännitelaitteet yhdellä ratkaisulla. Ja tuossa keskellä näkyvällä ABB Ability Edge Industrial Gatewaylla on mahdollista liittää käyttöliittymä seuraavimpien keskijännitelaitteisiin sekä järjestelmiin. Eikä esimerkkinä tuolla oikeassa reunassa SWCOM kunnonvalvonta, jolla voidaan valvoa keskijännitekojeistoja. Laite on yhteydessä suojareleisiin, josta saadaan sitten katkaisijan kunnonvalvontatietoa, esimerkiksi miten katkaisija on avautunut, sulkeutunut, missä ajassa jouset on virittynyt, saadaan tarvittaessa osittaispurkausvalvontaa, saadaan lämpötilavalvontaa esimerkiksi kaapelipäätteisiin, kiskoihin ynnä muuta. Eli hyvin, hyvin monipuolisesti ja laaja-alaisesti voidaan valvoa keskijännitekojeistoa. Tai voidaan ottaa esimerkiksi lämpötilavalvontaa pienjännitekatkaisijoihin liitettävällä moduulilla tai erillisillä lämpötilavalvontareleillä. Saadaan energiamittausta erilaisista energiamittareista, energia-analysaattoreista,
pienjännitekatkaisijoista, niin hyvin laaja-alaisesti saadaan energiamittausta, tietenkin suojausta ja ohjausta, eli katkaisijat, kytkimet, releet, moottoriohjaimet, upsit voidaan liittää järjestelmään, saadaan energiavalvontaa ja kunnon valvontaa. Lisäksi turvallisuuspuolen tuotteita voidaan liittää, eli voidaan liittää meidän TVOC2, TVOC2 tähän järjestelmään, tai voidaan liittää sitten kokonaisia pien- ja keskijännitekojeistoja ja saadaan sieltä sitten energiavalvontaa ja kunnon valvontaa. Mitä etuja ja hyötyjä tästä järjestelmästä on? No, ensinnäkin tämä auttaa kansallisten ja kansainvälisten ympäristönormien noudattamisessa. Esimerkiksi ISO 50001 Energy Management System mahdollistaa organisaatioille energiakulutuksen hallinnan, jonka avulla voit vähentää energialaskuja ja lisätä yritysten säästöjä. Ja järjestelmä on ISO 50001 sertifioitu, jolloin sitä voi käyttää tämän ISO 50001 sertifikaatin täyttämiseen ja saadaan sieltä tarvittavaa tietoa järjestelmälle. No, sitten on LEED, vihreä rakennusohjelma, joka on kansainvälisesti tunnustettu vihreän rakennuksen sertifikaattijärjestelmä, joka tarjoaa kolmannen osapuolen vahvistuksen, että rakennus tai yhteisö on suunniteltu ja rakennettu strategioilla, jotka tähtäävät suorituskyvyn parantamiseen kaikissa tärkeimmissä mittareissa. Ja meillä löytyy esimerkiksi tähän LEEDiin liittyen tämmöinen white paper-tutkielma, josta näkee, kuinka paljon tämä meidän Energia Asset Manager antaa sitten pisteitä näihin eri tasoisiin LEED-sertifikaatteihin. Sitten on tämä PREAM, ja luokitus pohjautuu yhteiseen eurooppalaiseen normistoon ja on rakentamisen ympäristöluokitusjärjestelmä. Ability ja Energy Managerista saadaan suorituskyvyn parantamiseen tarvittavaa tietoa, ja näiden tietojen avulla päästään täyttämään standardien ja luokitusten vaatimuksia. Tietenkin samalla järjestelmä vähentää tehottomuutta, jolloin me tiedetään, missä sitä energiaa kuluu, ja mahdollisesti vähennetään jopa sakkoja tai lisäkustannuksia, joita tulee, jos on huono tehokerroin ja maksetaan loistehosta, tai sitten ylitetään liittymätehoja, niin näillä pystytään sitten valvomaan ja antamaan niistä hälytyksiä. Eli meillä pysyy täysi tietoisuus ja näkyvyys energiasta ja asennetusta laitekannasta. Lisäksi tämä, että miten meidän laitekanta siellä on kunnossa ja mitkä on siellä valvottavana, että onko kaikki laitteet esimerkiksi väylällä. Ja pilvipohjainen ratkaisu tarkoittaa etäkäytettävyyttä, joka lisää tehokkuutta ja käyttäjän turvallisuutta. Eli voidaan liittyä sinne vaikka älypuhelimella tai tabletilla tai omalta työpisteeltä, niin jostain muualta kuin siitä vaikka kojeiston vierestä. On kustannustehokas ratkaisu ja keskitetty palvelu, ja lisäksi täältä löytyy tämmöinen kolmannen osapuolen laitteiden integrointi, ja laitteita alkaa olemaan noin 1000 kolmannen osapuolen laitetta, joita on jo tähän järjestelmään integroitu, ja sen mukaan sitten, että mitä mahdollisesti on jonkun toisen valmistajan, esimerkiksi analysaattoreita tai muita, niin niistä kannattaa sitten olla yhteydessä APP:hen, niin katsotaan sitten, että mitä laitteita siellä on ja mitä pitää yhdistää. Ratkaisu on periaatteessa plug and play, eli ei vaadita ulkoista konsultointia, vaan on erittäin helppo asentaa ja ottaa käyttöön. Tämä on yhteensopiva SCADA-järjestelmien, rakennusautomaation tai tuotannonohjausjärjestelmien kanssa tämmöisten ohjelmoitavien rajapintojen apien kautta, jolloin käytännössä kaikki tiedot, mitä meillä näytetään järjestelmässä,
voidaan näiden ohjelmoitavien rajapintojen kautta sitten siirtää toiseen järjestelmään. Tämä on helppo päivittää tarvittaessa tämmöisten lisäosien ja palveluiden kautta, eli ei tarvitse ottaa kaikkia palveluita, jos niillä ei ole käyttöä, vaan niitä voidaan sitten myöhemmin helposti laajentaa. Ja teknisinä etuina tämä plug and play-ominaisuus takaa optimaalisen suorituskyvyn rajoitetulla määrällä liitettyjä laitteita, eli ei tarvita mitään erikoisjärjestelmiä ja muuta, vaan hyvin helppo liittää tuonne pilvipalveluun. Alustakustannukset on pienemmät verrattuna kilpailijoihin, jolloin kokonaiskustannukset pysyvät myös hallinnassa. Ja saadaan tietenkin suurempi mittaustarkkuus kuin ilman tällaista järjestelmää. Ja tässä nyt näkyy yksi näkymä käyttöliittymästä. Ja mitä tällä tehdään, niin tietenkin monitoroidaan, että seurataan kohteen suorituskykyä, valvotaan sähkönjakelua, voidaan kohdistaa kustannuksia, ja jos on vaikka kauppakeskus niin, tai joku toimistokiinteistö, niin voidaan kohdentaa niitä kustannuksia sitten oikeisiin paikkoihin. Analysoidaan, saadaan aikataulutettua automaattista tietojen raportointia, jolloin parannetaan sitä omaisuuden käyttöä ja tehdään oikeita päätöksiä, että miten esimerkiksi sähkönjakelua voidaan parantaa ja optimoida, niin tämän avulla saadaan sitä oikeaa tietoa. Ja pystytään toimimaan, eli määrittämällä näitä hälytyksiä ja ilmoituksia avainhenkilöille ja toteutetaan tehokasta strategiaa energiasäästön saavuttamiseksi yksinkertaisella tavalla. No, täällä sitten tarkempaa kuvaa Energimanagerista ja tosiaan saadaan näitä niin pitkettejä näkyviin täällä ja erilaisia näkymiä. Eli järjestelmä on energiahallintatyökalu pienille ja suurille kohteille. Ja mukaan lukien löytyy tämmöiset toimialakohtaisia ominaisuuksia rakennuksiin, datakeskuksiin. On pilvipohjainen alusta ja plug and play -ratkaisu. Ja tosiaan, niin kuin aikaisemminkin sanoin, on kustannustehokas ratkaisu, joka sisältää sitten tarvittaessa lisäosia ja ensiluokkaisia palveluita. Ja tosiaan, että jos otetaan pelkästään käyttöön vaikka tämä Energimanager, katsotaan, että ei tarvita tässä kohtaa vaikka katkaisijoiden kunnonvalvontaa, niin se voidaan myöhemmin päivittää tähän Asset Manageriin. Eli me voidaan ottaa ensin vaikka pelkkä Asset Manager tai pelkkä Energimanager ja päivittää sitten myöhemmin sisältämään molemmat. Mutta mitä tämä Ability Energy Manager ei ole? No se ei ole SCADA-järjestelmä, eikä rakennusautomaatiojärjestelmä, eikä tuotannonohjausjärjestelmä. Eli tässä ei tehdä pilvipalvelun kautta minkäänlaisia ohjauksia. Me keräämme tietoa sieltä laitteesta tuonne pilvipalveluun tai paikallispalveluun, mutta emme tee tuota kautta mitään ohjauksia, eli ei ole tämmöinen SCADA-järjestelmän kilpailija, eikä myöskään ole tuotannonohjausjärjestelmä, mutta täältä voi sinne tuotannonohjausjärjestelmään sitten tarvittaessa viedä tietoja. Eikä ole ratkaisu, joka vaatisi järjestelmäintegrointia, vaan hyvin helppo asennus ja sen jälkeen kaikki on käytettävissä. No samoin Ability Asset Manager, niin tämä on omaisuuden hoitotyökalu, jolla seurataan sähköjärjestelmän kuntoa ja suorituskykyä pienjännitteestä keskijännitteeseen. Ja tämä on tosiaan sitten pilvipohjainen alusta ja edelleen plug and play -ratkaisu tietojen keräämiseen älykkäistä laitteista, mittalaitteista ja antureista. Ja tämäkään ei ole tämmöinen niin laajempien niin huoltojärjestelmien korvaaja, vaan tällä saadaan laitteista tietoa ja pystytään näkemään, koska esimerkiksi katkaisijoita, kojeistoja pitää huoltaa ja nähdään nopeasti yleisnäkymästä, että mikä on se meidän
omaisuuden ja laitteiden kunto. Ja pystytään optimoimaan silloin, että milloin mitäkin laitetta huolletaan. Eli ei olla aikaperusteisessa huollossa, vaan ollaan reaaliaikaisen kunnon kuntotiedon mukaisessa huoltosyklissä ja voidaan silloin aina tarvittaessa huoltaa se, mikä tarvii, eikä niin, että huolletaan kaikki, jolloin jotkut saavat ehkä vähän myöhässä sen huollon ja jotkut saavat liian aikaisin. Ja tässä näkyy nyt näyttökuvaa, yhtä esimerkkiä, jota katsotaan vielä tuolla myöhemmin tarkemmin. Niin tässä näkyy esimerkiksi pienjännitekatkaisijan kunto, mikä siellä on, eikä jos kunto on 0-100%, niin heti nähdään, missä kunnossa on. Ja sitten näkyy tämmöinen health prediction käyrä, jolloin järjestelmä piirtää suoraan tämmöistä kuntokäyrää ja lisäksi arviota siitä, että missä kunnossa nykyisellä kulutuksella sitten tai nykyisellä käytöllä, niin missä kunnossa se laite on sitten esimerkiksi 2 kuukauden päästä. Ja laite myös ennustaa sitten, että koska pitäisi seuraava huolto tehdä. Ja tietenkin, jos tapahtuu joku muutos siellä, että vaikka tulee oikosulku, niin silloinhan tietenkin ennuste muuttuu reaaliaikaisesti, mutta että jos mitään yllättävää ei tapahdu, niin tämä järjestelmä ennustaa sitten seuraavan huollon ajankohtaa. No tästä käyttöliittymästä, niin tämä on käyttäjän muokattavissa. Saadaan 10 ikkunaa, eli tämmöistä dashboardia, joka tässäkin nyt näkyy, ja löytyy 10 näyttöjä, joita me kutsutaan sitten widgeteiksi, eli tämmöisiä pienoisohjelmia. Eli esimerkiksi täällä näkyy, mikä on meidän ottama teho verkosta siihen meidän liittymätehoon verrattuna, tai sitten mitä on esimerkiksi energian kulutus jossain vaikka pääkatkaisijalta tai pääkojeistoista, tai voidaan yhdistää niitä. Ja erittäin paljon saadaan tietoa yhdelle näytölle, ja tosiaan 10 ikkunaa on tehtävissä ja ovat käyttäjän vapaasti muokattavissa. Ja se tietenkin, että jos on useampia käyttäjiä, niin jokaisella voi olla nämä omat ikkunat, eikä dashboardit siellä. Ja niin jos joku tekee sinne oman dashboardin, niin sen voi antaa toisten käyttöön, mutta jokaisella voi olla täysin oman näköiset, eli kukin katsoo niitä tietoja, mitkä kokee tarpeelliseksi. Tässä näkyy nyt jonkun verran, mitä näitä widgettejä, eli pienoisohjelmia tuolta löytyy, niin Energy Managerissa olevat widgetit näkyy tässä, eli on nämä mustalla olevat ja sitten punaisella olevat on sitten tämmöisiä lisäosia, joita tuonne voi myöhemmin ottaa. Ja harmaalla olevat on sitten meidän Asset Manageriin liittyviä, eli jos meillä on molemmat, niin silloin tietenkin kaikki on käytettävissä, mutta jos on vain toinen, niin sitten on sen mukaiset widgetit käytössä. Ja näitä pienoisohjelmia tulee jatkuvasti lisää, ja yksi mielenkiintoinen uutuus on esimerkiksi energian kulutuksen ennustaminen perustuen aikaisempaan kulutushistoriaan ja säätilaan. Ja palvelu näyttää kulutusennusteen ja ennusteen virhemarginaalin, eli sen perusteella voidaan ennakoida jo, kuinka meidän tulevan säätilan perusteella esimerkiksi sitten muuttuu energian kulutus, eli onko ilmastointi kovemmalla, onko lämmitys kovemmalla ja kuluttaako ne enemmän, niin pystytään sitten ennakoimaan hieman. Ja tosiaan näyttää 24 tunnin päähän sitten tätä arvioa, mitenkä energiaa kuluu. Ja tässä näkyy meidän Asset Managerin nämä widgetit, mitä sieltä löytyy. Eli hieman rajatumpaa, jos käytetään pelkkää Asset Manageria, mutta täältäkin näkee kuitenkin virran mittaukset ja muut, eli päästään seuraamaan kuitenkin, mitä siellä tapahtuu, mitä siellä menee.
mutta tämä keskittyy enemmän siihen kunnon valvontaan, mutta saadaan perustietoa sieltä niin virran mittauksista ja jännitteen mittauksista pelkästään tämänkin avulla. No tosiaan, niin kuin aikaisemmin jo tuolla käytiin läpi, niin täällä on hieman tarkemmin kerrottu nyt sitten, että minkälaisia näitä tuotteita tänne löytyy. Eli meillä on kytkinvarokkeisiin, varokekytkimiin löytyy oma liitäntämoduuli, jolla saadaan energiamittaukset. Oli valokaarisuojat, verkonvalvontareleet, EQ-energiamittareita. Tämä CMS-700-energiamittaus, jolla meillä saadaan sitten johdon suojilta esimerkiksi yksi vaihe, kolme vaihe johdon suojakatkaisijoilta, niin virran mittauksia, energiamittauksia, löytyy ilmakatkaisijat, EQUIP-UP-suojareleet, eli tämä EQUIP-UP-suojarelekin on semmoinen, jolla voidaan päivittää vanha katkaisija sitten liitettäväksi tänne ja saadaan sitten tämän kautta suojaukset ja mittaukset järjestettyä. Ja tosiaan meidän keskijännitepuolen suojareleistä REF 615 ja 620 sarja on sitten tänne liitettävissä ja esimerkiksi myös UPSit. Ja tosiaan tuo kolmannen osapuolen laitteet, niistä kerätään luetteloon ja tarvittaisi sitten, että jos semmoisia tulee, eli minkälaisia laitteita halutaan liittää, niin mielellään kerrotaan niistä sitten lisää. Mutta tosiaan, että jos on esimerkiksi jonkun toisen valmistajan pienjännitekatkaisija, niin pitää olla sitten Modbus RTU tai Modbus TCP-liityntä katkaisijassa. Ja katkaisijassa itsessä tietenkin energiamittaus, että se voidaan energiamittaustieto meidän järjestelmään siirtää. Ja tässä on muutamia esimerkkejä, minkälainen tämä järjestelmän arkkitehtuuri voisi olla. Eikä se voi olla hyvinkin yksinkertainen. Meillä voi olla vaikka pääkojeistossa, meillä on tämmöinen M4M30 tehoanalysaattori siellä syöttökentässä, ja sitten meillä olisi KVH-mittareita siellä sitten tietyissä lähdöissä, ja viedään ne tuonne pilvipalveluun. Eli ei tarvitse olla mikään iso pääkojeisto tai iso järjestelmä, vaan tämä voi olla hyvinkin pieni, ja myös sitten tietenkin tämän järjestelmän kustannukset skaalautuu sen mukaan, että onko meillä pieni järjestelmä vai suuri järjestelmä, niin ei tarvitse sitä, että niin tämä olisi kallis ja iso järjestelmä, vaan skaalautuu sen mukaan, minkälaista tarvetta asiakkailla on. Ja katsotaan tuossa vielä sitten esimerkkinä, että mitä tämmöinen järjestelmä sitten, tai mitä sen kustannukset on, niin meidän APP Marketplaceista, niin katsotaan sieltä myös hetken kuluttua. Ja tässä on nyt sitten vaihtoehtona hieman monimutkaisempi järjestelmä. Eli meillä on siellä jo pääkatkaisija. Meillä on esimerkiksi kaukolämmöstä, tuodaan mittausta vedenkulutuksesta. Ja voi olla sitten vaikka enemmän näitä tehoanalysaattoreita, jotka liitetään järjestelmään. Eli hyvin monenlaista eri ratkaisua löytyy. Ja täällä on taas sitten menty taas pikkusen isompaan järjestelmään, jolloin meillä voi olla esimerkiksi tämä keskijännitepuolen kojeisto, ja meillä on tämä SWCOM kunnonvalvonta siellä keskijännitekojeistosta. Meillä löytyy useampia vaikka ilmakatkaisijoita sieltä ja tämmöisiä T-Max XT-kompaktikatkaisijoita ja kytkinvarokelähtöjä, niin kaikki voidaan liittää tähän samaan järjestelmään. Voidaan ottaa vaikka käyttöön tämmöinen Light Panel -paikallisnäyttö, jonka kautta me voidaan sitten esimerkiksi näitä E-Max 2 ilmakatkaisijoita ohjata tuolta paneelin kautta ja tehdä samat, mitä voitaisiin tehdä siitä katkaisijan edestä. Eli hyvin paljon erilaisia ratkaisuja löytyy ja mielellään niistä sitten kerromme lisää. Ja tosiaan
jollakin voi olla, että on sitten useampi valvottava kohde, jotka nämä valvottavat kohteetkin saattaa olla hyvin erilaisia. Ja on esimerkiksi sitten tässä tapauksessa Helsingissä, Vaasassa, Turussa, Tampereella ja Porvoossa kaikkialla on valvottava kohde, niin meillä on tässä juuri tulossa palvelu, jolla me voidaan yhdistää nämä kaikki. Eli nythän me voidaan toki jokainen yhdistää tuolta, mutta saadaan lisäksi yhdistettyä sitten nämä useampi saitti ja saadaan sieltä sitten kerätysti kulutustietoja koko meidän tästä useammasta valvottavasta kohteesta. Ja tässä kohtaa näytän nyt sitten hieman tuota meidän järjestelmää. Eli on tosiaan pilvipohjainen palvelu ja nettiselaimella päästään tuonne kiinni. Ja olen tänne nyt jo lokkautunut aikaisemmin järjestelmään, että pystyy sitten, ei tarvitse siihen kuluttaa aikaa. Ja täällä nyt näkyy esimerkiksi energian kulutusta, täällä on energian monitorointia, niin yhden kohteen vertailu, kahden eri vuoden vertailua, ja voidaan sitten mennä tarkemmin katsomaan, klikataan, niin päästään katsomaan päiväkohtaisia mittauksia ja niiden vertailuja, tai sitten voidaan palata tuonne vuoden tasolle, vertailutasolle, jolloin nähdään sitten niin koko kuukauden kulutus kerralla tai tosiaan sinne päiväkohtaiselle tasolle. Ja täällä voidaan sitten valita, minkälaisia erilaisia kuormia me halutaan valvoa tai kuormaryhmiä, mitä sinne on luotu. Ja täällä näkyy tosiaan esimerkiksi virtatrendiä, näkyy miten voidaan seurata jännitteitä, energian kustannuksia, eli voidaan määrittää tuonne se energiahinta ja nähdään sitten, kuinka paljon meillä sitä energiaa siellä kuluu. Ja nyt jos halutaan katsoa sitten täältä, esimerkiksi meillä olisi sitten täällä tämä data center incoming, niin sitä klikkaamalla, eli tuolta me nähdään se kokonaisteho, loisteho, ja klikataan siitä, niin me nähdään sitten, mitkä katkaisijat on siellä ryhmässä, ja voidaan taas sitten niitä klikata ja mennä taas tuonne syvemmälle tasolle, eli voidaan luoda tämmöisiä isompia ryhmiä, joissa meillä on sitten useampia kuormia saman ryhmän alla ja voidaan sitten pureutua sinne tarvittaessa syvemmälle, että riippuen aina ketä kiinnostaa sitten niin kuin nämä tarkemmat tiedot ja kuka haluaa katsoa tarkempia tietoja ja kuka tarvitsee tämmöistä yleisnäkymää. Ja tässä nyt on hieman enemmän näitä dashboardeja vielä, mutta kuten tuossa oli, niin tämä 10 dashboardi on sitten tämä normaali, mitä käytetään. Ja jos mennään katsomaan nyt tätä laitteiden health conditionia, eli täällä nyt on pieniä niitä katkaisijoita asennettu, mitä valvotaan, niin täällä esimerkiksi katsoo muuntaja ykkösen pääkatkaisija, niin näyttää very good conditionia, ja jos klikataan tästä, niin me päästään tänne hieman syvemmälle katkaisijaan, nähdään sieltä viimeisiä tapahtumia, nähdään kuinka pitkä aika on seuraavaan huoltoon, ja tosiaan tuo kuntoanalyysi tarkemmin, täältä nähdään katkaisijan käyttökertoja, onko katkaisija auki vai kiinni, jos on ulosvedettävä katkaisija, onko se paikallaan ulosvedettynä, onko se paikallistilassa, onko hälytyksiä, onko laukaisuita. Voidaan katsoa tätä huoltotietoa. Tuolta nähdään, koska laite on viimeksi huollettu, mikä on seuraava huoltoajankohta. Eli täällä on nyt tämä päivä ja laite ennustaa sitten, milloin
olisi seuraava huoltoajankohta, jos ei mitään erikoista laitteessa tapahdu, ja näyttää sen päivämääränä. Ja jos olisi vaikka tämmöinen huollon suunnittelujärjestelmä, jossa suunnitellaan sitten huoltoresursseja, niin me voitaisiin vaikka tälle kyseiselle katkaisijalle siirtää tuo päivä sinne huollon suunnittelujärjestelmään, tai me voidaan viedä tätä kuntotietoa, eli mikä tieto siellä oli. Eli jos katsottiin, voidaan viedä esimerkiksi tämä 83% sinne, tai voidaan viedä, että kuinka pitkä on seuraavaan huoltoon, niin kaikkia näitä me voidaan viedä sinne omaan tai huollon niin aikataulutusjärjestelmään tai muualle, että minne sitten katsotaan mitäkin tarpeita tälle. Jos me halutaan dokumentteja, eli halutaan esimerkiksi esitteitä, käyttöohjeita, kytkentäkuvia, single line diagrammia, eli tätä yksiviivakaavioita, halutaan katkaisia naamakuvia ynnä muuta, huoltoohjeita, videoita, niin näitä voidaan kaikkia liittää tuonne katkaisijan taakse, jolloin sitten kaveri, joka tulee huoltamaan tai joku, jonka pitää sitten miettiä, että miten esimerkiksi kytkentää pitää muuttaa, jos katkaisijan pitää lisätä alijännitekela, niin täältä voisi sitten äkkiä katsoa, että okei, että täältä löytyy tämän katkaisijan kytkentäkuva, katsotaan miten se on, ja sitten voidaan tarvittaessa päivittää kunnon niin kytkentäkuvaa vaikka muutettu. Ja täältä näkyy nyt sitten yleisnäkymää, eli täällä on, että 36 laitetta on unknown-tilassa. Se tarkoittaa, että meillä on esimerkiksi kilowattituntimittareita, joista me ei tämmöistä kuntotietoa saada. Sitä ei sillä lailla tarvitse analysoida. Se on kilowattituntimittari. Me otetaan sieltä energiamittausta, mutta ei kunnonvalvontaa. Eli se, mikä meitä kiinnostaa, on esimerkiksi pienjännitepääkatkaisijat, missä kunnossa ne on, koska niitä pitää huoltaa. Ja sitten on nämä meidän niin, keskijännitepääkatkaisijat, keskijännitekojeistot ja niiden kuntoa sitten halutaan tietää. Mutta tältä näyttää järjestelmä, ja tämäkin on live-tilassa, eli me nähdään nyt ihan suoraan, mitä tuolla kyseisessä kojeistossa tapahtuu. Ja tosiaan voidaan näitä näyttöjä sitten muokata sen mukaan, mitä itsellä on sitten tarvetta. Ja tuossa aikaisemmin jo sanoin, että nämä löytyy täältä meidän Ability Marketplaceista. Eli niin, tuolla näkyy osoite, ja tämä on kaikkien niin teidän, ketkä olette kuuntelemassa, niin pääsette katsomaan tänne, että mitä tämä maksaa, pystyy tilaamaan. Voi tilata joko APP:n kautta, jos on asiakasnumerot ja muut auki järjestelmässä, niin saadaan sitä kautta, tai voi ostaa itse vaikka omalla tai firman luottokortilla täältä tämän palvelun. Eli edellyttää sen niin gatewayn siellä ja laitteet, jotka on tänne yhteen sopivia, mutta se, että siinä vaiheessa, kun ne on jo siellä saitilla, niin pitää ostaa vielä tämä Energy Manager-lisenssi, tai voidaan ottaa niin Energy and Asset Manager-lisenssi. Eli täälläkin näkyy, että Energy Manager niin 249 euroa vuodessa, 5 käyttäjää, saadaan 250 tekstiviestiä, hälytyksiä, että jos halutaan, että hälytys esimerkiksi, kun katkaisija on sieltä ulos vedetty, niin voidaan lähettää siitä tekstiviestiä tai voidaan lähettää siitä sähköpostiviesti useammalle käyttäjälle, että voidaan katsoa, että mistä kenellekin pitää hälytyksiä laittaa. Ja tosiaan tähän pienimpään saadaan 5 energiamittausta ja saadaan tämä multi-dashboard, eli saadaan niitä useita dashboardeja sinne ja voidaan luoda erilaisia. Tai sitten otetaan tämä Energy and Asset Manager, niin silloin saadaan molemmat, eli meillä on silloin Energy
ja Asset Manager. Ja täältä löytyy sitten, jos tarvitsee jotain lisää, eli meillä olisi esimerkiksi sitten isompi määrä katkaisijoita, niin 25 lisäkatkaisijaa, niin siitä meillä tulisi sitten tuo 399 euroa lisää siihen vuosikustannuksiin. Eli täältä näkee suoraan, että mitä nämä maksaa, ja löytyy sitten myös kuvausta ja tämmöisiä lisätietoja. Eli tänne on kaikilla pääsy, ja tosiaan tullaan mielellään sitten näitä esittelemään ja käymään tarkemmin läpi sitten, mitä kaikkea tänne voi laittaa. Kiitoksia vielä kerran osallistujille ja palataan.